Inarin seudulla niin luonto on tosi paljon läsnä. Että meillä on paljon ihan tässä kylän välittömässä läheisyydessäkin koskematonta luontoa. Plus sitten meillä on isot erämääalueet. Meidän hotelli on tässä niin kuin Juutajoen alimmaisen kosken rannalla. Olen 45 vuotta katsellut tuota maisemaa ja aina kun ei siihen kyllästy kyllä tuohon maisemaan. Joskus aikanaan meillä oli alakarttelista, me alettiin miettiä, että voitaisiin tehdä tämmöinen kokonainen menu. Sitten mietittiin teemaa ja kyllä me heti päädyttiin, että me pyritään siihen menulle saamaan niin kuin hyvä kokonaisuus paikallisia raaka-aineita. Silloin syntyi Inari-menu ja meillä on 7-8 vuotta on ollut ja 2 kertaa vuodessa me muutetaan sitä. Ja siinä on aina Inarijärven kala jossakin vaiheessa läsnä ja poroliha eri vaiheessa eri muodoissansa. Ja nyt viime vuosina me on saatu sinne niin kuin tätä kasvustoa. Pyritään myös etsimään koko ajan uusia aineksia, mitä me voitaisiin käyttää. Ja sitten on rakennettu semmoinen makuumatka tavallaan, semmoinen hieno kokonaisuus niistä aineksista ja raaka-aineista ja mausta, mitä meidän puhas luonto täällä tuottaa. Että tänne kun tulee, niin mä lupaan sen, että pääsee varmasti nauttimaan semmoista ruoasta, mitä ei muualta maailmasta mistään löydä.